mä tein nyt videopostauksen kun minä ja Mariella mennään niin ajamaan Arabellalla tonne niinku jotain täällä teitä, niin muutenkin. Niin mä nyt ajattelin esitellä teille niinku näitä harjoja. Esim. Vaikka nyt. Kun mä ajattelin, että voitais esitellä nyt jotain taas vaihteeksi. Niin. Mä voisin aloittaa vaikka nyt kaviokoukuista. Niin, no tässä on se kaviokoukut. Se toinen on aika paska, koska tää on niinku, tällä on vähän kääntynyt ja vääntynyt. Täällä on niinku putsattu kavioita, kun on ollut vähän jäässä ja Arabellalla sisällä ei oo kenkiä. Se on vähän hankalaa joskus, kun sillä putsaa sen kavioita, kun on ihan jäässä. Ja sitten, mitäkään harjoja nämä nyt oli nimeltään, se kun mä en muista koskaan näitä. Voisin esitellä vaikka nyt tämän harjan, tää on niinku tämmöstä puuta. Mä en tiedä, onkohan tää niinku joku pehmeä harja tai joku tämmönen kuitenkin. Niin, me saatiin tää kun me ostettiin Arabella. Se lukee niinku Essi, Netta ja Nokinaama. Mä en tiedä niinku, että mitä ne niinku on. Mutta kuitenkin niin mä en oikein anna käyttää, että jos tää niinku on joku arvokas jollekin. Että jos joku niinku tarvii tää harjaa, niin sitten ilmoittaa. Koska mä en oo käyttänyt tätä, että vaan tällä ämpärissä niinku ottamassa. Jos joku sattuisi tarvimaan. Sitten meillä on tämmöstä muumiselytysainetta Arabellan harjaan, koska se on kauhean pitkä ja paksu sillä. Se olisi pitkä, mutta paksu kuitenkin. Niin tätä on hyvä laittaa, mutta tää on vähän lopussa nyt. Sitten täällä on nämä kumisukat. Näitä on 2 meillä. Toinen on tämmönen vähän pienempi ja tämmönen vähän lörömpi tästä. Ja toinen on tämmönen kunnon paksu ja tämmönen. Nämä on vähän likaisia, nyt pitäisi taas puhistaa. Juu. Sitten mulla on tämmöset sakset tällä, jolla mä niinku leikon Arabellan häntää ja harjaa joskus niinku sillä. Ja ne on vähän tylsät. Sitten täällä on tämmöstä haavasuihketta, jota on tarvittu tosi vähän. Niinku mä oon laittanut tätä siihen, niinku jos vaikka hyttyset puree kesällä ja paarmat, niin että jos niin sattuu vaikka tulee monta haapaa vähän enemmän. Sitten, no täällä on tää Helosaani ja meillä on mun mielestä on tämmönen täysipurkkikin niinku iso tallissa, mutta no se mä en viitti avata sitä, kun tää on ihan niinku aika lopussa, niin mä vaan sen vasta sitten, kun se on niinku, tämä on loppunut. Sitten niinku mä avaan sen uuden sitten. Ja sitten tässä on Arabellan pölyharja. Tätä mä käytän ehkä eniten kaikista. Nyt tää on vähän likainen. Se on vähän jouhia ja kaikkia. Tämmönen, joo. Niin, ja sitten tässä on tämmönen ihana lampaankarvaharja. Siis mä en ite käytä tätä todellakaan paljon, mutta mä sain tää tosi halvalla ja sitten mä oon aina ihannut tämmöstä, että vitsi miten pehmeä tää on. Sitten tää sotkeentuu tosi helposti ja niinku tää tulee semmosen könttiin vaan, kun tää niinku kastuu. Juu. On tämmöstä ihana lampaankarvaa, tämmöstä tosi pehmeitä. Sillä voi ottaa tätä pinta niinku karvoja pois paljon. Sitten mä ostin tämmösen Agrimarketista tämmösen pesusieniharjan. Mutta mä en oo käyttänyt tätä vielä kertaakaan. Tää on vaan ollut täällä ja vähän märkäkin nyt tällä hetkellä. Tämmönen joku Hortse-merkkinen. Ja sitten, voi että nyt kaikilla humiremit meni pitkin, mutta ei haittaa. Niin. Voisin nää vaikka nyt esitellä. No nää kumiremmit, näitä nyt. Mä tykkään käyttää tosi paljon näitä niinku ruskeita. Koska mun mielestä ne on niinku kestävämpiä mitä löytyy. Kun mä kokeilin joskus käyttää tätä valkoisia, niin nehän haurastuu tosi helposti poikki. Tällainen mustatkin on ihan okoita. Sitten mulla on tämmönen, onkohan tää niinku mun vanha hiusharja. Kuitenkin niin Arabellalla. Täällä on tosi hyvä niinku, kun se on tosi paksu harja, niin sitten niinku sitä harjaa selvittää. Tää onnistuu tosi helposti. Nyt tää on vähän nyt niinku, tällä on nyt tästä vähän rikki sillä. Tää on niinku painunut noi piikit tonne sisälle. Juu, ja sitten tässä on tämmönen, mä en tiedä mikä harja tämäkään on. Varmaan joku niinku kova harja. Tälläkin on tosi hyvä, kato Arabellahan on Shetlandin poni, niin sillä niinku ottaa siltä niitä karvoja pois siitä, koska sen on Shetlandin poni tosi hyvä niinku harjata kovalla harjalla, kun niillä on niin paksu se karva.
Sitten mulla on tämmönen niinku piikkisuka. Tääkin on vähän sotkussa nyt, anteeksi. Niin, tämmönen pinkki pieni. Vertaa mun kämmeneen, niin se on kauhean pieni. Tämmönen joo. Sitten mulla on niinku tämmösiä harjakampoja. Se toissa lukee Arabella, tää on niinku tullut Arabella mukana. Tosi paljon niinku harjoja, mitä Arabella tuli mukana, ei mä oon myynyt niitä tai sitten hävittänyt. Sitten tää on tullut niinku Polluksista. Ja tää on tosi hyvä, kun tää on semmoista rautanen. Ja sitten niinku tämmönen vähän söpö. Joo, ottakaa pieni. Ja täällä on vielä. Niin, ja sitten tietysti mä voisin esitellä tuota Arabellan niinku toi silat ja nämä varusteet niinku ajoon tosi niinku nopeasti tässä. Nää on nyt miljoonassa palassa sitten, niin että mä selittelen nää nyt vähän yksinkertaisesti joo. Eikä tässä on niinku se silaosa sillä niinku sillä. Nää on niinku nää on jo ihan perus, että ne on niinku helpommat mitä settikselle saa. Tai ainakin mulle on sanottu niin. En tiedä. Häntäremmi. Sitten täällä on niinku tää rintaremmi. Tää on semmonen niinku. Tää ei oo se Y-muotoinen, vaan se on se niinku se toinen. Mä en muista sen nimeä nyt, mutta joo. Sitten se on niinku se mahavyö ja tässä on niinku ne saa ne varmistettua niinku se, että se pysyy se kärry niinku paikalla. Ja sitten tässä on niinku se. Mä otan vähän, että toi traktori menee tossa. Joo. Niin ja sitten tässä on Arabellan mahavyö, mutta tää on silleen vähän iso. Vaikka niinku Arabella onkin nyt niinku talvekunnossa vähän, että se on niinku vähän pyöreämpiä tällä, mutta on se silleen aika iso kuitenkin. Kesälläkin se on iso. Pitäis ostaa varmaan uusi. Mä en tiedä kuinka pitkä tää on, koska mä urheillaskaan mittailen näitä. Sitten tässä on niinku Arabellan suitset. Nää on mun mielestä, mistä mä nyt ostin nää? Mä ostin jostain Facebookin hevoskirppikseltä. Joo, nää on tosi hyvät, mutta nää on vähän isot tälle, niin mä joudun tehdä tänne niinku solmuja. Ja sitten niinku, nää on aika isot sille, mutta sillä on ihan hyvät ollut. Ja mä en yhtään tiedä, mitkä on Arabellan niinku kuolanteen koko. Kun nää tuli sillä mukana. Siellä on toiset kuolemat mukana, mutta ne on sille pienet. Sitten mä niinku maalasin ne pinkiksi. Ihan hienot sillä. Joo. Sitten mä voisin äkkiä vielä esitellä ne ohjat. Tässä on niinku ne ohjat. Oho, joku on laittanut tätä solmun, mutta joo. Niin nää on semmoset niinku perusohjat. Nää on niinku sillä erikseen, mutta joku on nyt laittanut nää yhteen sillä solmulla. Nää on niinku tämmösillä päillä. Ne on tosi helppot käyttää, mutta nää on sitten vähän talvella sitten ongelma, kun jos nää on niinku vähän jäässä sillä tai kohmeessa, niin sitten ne on tosi vaikea taittaa sinne niinku sillä. Joo. Sitten mä esittelen vielä yhdet riimut, jotka on mun mielestä niin söpöt. Niinku tämmöset. Tässä on oikeesti niin ihana tää kuosikuvio tässä. Nää on tämmöset ihanan vihreä. Ja sitten se on vielä lampaan karvaa. Mä sain nää joltain niinku 3 eurolla olikohan. Jostain raveista mun mielestä mä ostin nää niinku jostain semmoista kyllä käytettyä hevostavaraa. Joo, ja mä käyn nyt hakemassa se Arabella tähän, niin sitten me jatketaan justiin. Moikka, mä oon nyt harjattu niinku Arabella tässä ja nyt mä niinku rupeen varustamaan sitä niinku
sitten valmis. Elikkä nyt me lähdetään tonne ajamaan tänne kyläteille sitten. Meillä varmaan menee tässä nyt joku ehkä 45 minuuttia, sitten me lähdetään tonne kaupoille. Moikka! Mä oon täältä ajamassa. Tää ehkä niinku kilometrin päästä meidän talosta, tai tallista siis. Me käymme varmaan vielä 2,5 kilsan lenkki tässä, niin me ajateltiin kuvata tästä, että te näette niinku, että minkälaiset nämä kärryt on, tämmöiset ihan romut täällä. Ja sitten niinku, että minkälainen tää on Arabella, että tää voi niinku monesti vähän pukittaa ilopukkeja ja voi ottaa vähän sellaisia lähtöjä ja tällä niin nyt se ei oo kyllä vielä ottanut, mutta vähän tuossa yhdessä kohdassa niin laitin jarrut päälle. Kun tuli vähän sellaisia vastaantulijoita, niin se vähän oli sillä, että mitä noi on, kun ne tuli vielä potkuja kanssa vastaan. Ja sitten oli vielä autokin niitten lisäksi. Mutta Arabellahan ei siis pelkää autoja eikä mitään niinku, no rekka, puurekka on sillä niinku ihan, että se pelkää niinku sitä, kun niissä on niitä isoja tukkeja siellä kyydillä. Niin kerran se meinasi hypätä semmosen alle ja mä menisin kuolla siihen, niinku, että jos olisi 10 senttiä mennyt niinku sinne autoon päin, niin se olisi varmaan niinku, jäänyt sinne alle. Mutta onneksi ei käynyt mitään pahempaa. Niin ja sitten Arabella on sellainen huono tapa, että se voi ruveta piestaramaan kärryt päällä, mutta sitä pitää oikeasti tehdä huutaa ja möykätä sillä, että nousee nyt ylös ja vähän äkkiä, että menee ponilla selkä poikki. Niin. Ja tänä talvena ei ole ollut semmoista niinku, kun meidän tuossa niinku pellolla on ollut semmonen, joka on niinku ollut hevosmiehen kanssa yhteinen semmonen niinku rata, niin sitä ei ole nyt tänä talvena ollut, koska ei ollut tarpeeksi lunta siitä, että se olisi lannattu semmonen kiva siihen, semmonen jännä. Moikka! Niin meillä loppui kamerasta akku, niin me nyt jouttiin tehdä vähän semmonen niinku pieni lataamisen ja me käytiin niinku ajamassa ja sitten niinku Arabella pukitti ja vähän, sillä oli vähän virtaa niinku yleensäkin. Niin ja nyt me ollaan lähdetty juoksuttamaan, että otetaan sitten pieniä kuvauspätkiä sieltäkin, että saatte sitten nähdä niitäkin. Joo, me lähdetään sinne. Moikka! Moikka! Niin me ajattelin tehdä tämmönen välivideo tässä systeemi, että kun me niinku pidetään tämmönen pieni tauko tässä, kun me juoksutettiin äsken ja se laukkasi tosi hienosti ja pari puksiakin kerkesi tulla. Joo, ja me jatketaan kohta.